Tukholman Gamla Stan on yksi Euroopan laajimmista ja parhaiten säilyneistä keskiaikaisista kaupunkikeskustoista. Vanha kaupunki on monelle suomalaisellekin tuttu vierailukohde, mutta se osaa yllättää jopa kokeneen kävijän. Prästgötanin ja Kåkbrinkenin kulmasta löytyy seinäkirjoitus vuodelta 1100. Kaiveruksessa lukee, Torsten ja Frogun pystyttivät kiven poikansa kunniaksi. Voimme vain arvailla, ketä nämä viikingit olivat ja miksi kivi löytyy vanhan kaupungin seinästä. Hauska nähtävyys on kaupungin pienin patsas, kuuta katseleva poika. Vai 15-senttinen taideteos sijaitsee suomalaisen kirkon takana Bollhustappanilla. Tukholmalaiset tuovat rakastamalleen pikkumiehelle säännöllisesti pikkuruisia myssyjä ja kaulahuiveja. Patsaan pään silittämisen kerrotaan auttavan hedelmällisyyteen ja estävän kaljuuntumista. Toinen kohde, jota pitää hieman etsiä, on Gamlastanin kapein kuja, Morten Trotskits Grand. Se on pienimmillään 90 senttiä leveä. Superlatiiveja löytyy vanhasta kaupungista vielä lisää, sillä täällä sijaitsee Tukholman vanhin värimaalaus. Vierasultavlan vuodelta 1535 on ihaltavissa keskiaikaisessa katedraalissa Storkyrkanissa. Historiallista arvoa on myös kuninkaallista palatsia vartioivilla leijonilla. Ne ovat ranskalaisen kuvanveistäjän kädenjälkiä vuosilta 1702 ja 1704. Gamlastanissa kannattaa siis pistäytyä seuraavallakin Tukholman vierailulla ja yllättää reissukaverit esittelemällä nämä vähemmän tunnetut vierailukohteet.